No niin, hyvää huomenta ja lähdetään tästä nyt sitten viemään roskia ja kello on jo vähän yli 8 ja kohta sitten niin kuin aha. Mä katson vaan, mikä nimi tässä paperissa lukee ja tää on Allergia- ja astmaliitto. Kyllä se meikäläiselle on tullut lasku sieltäkin. Onko joku taas tehnyt tilauksen sinnekin? Allergia- ja astmaliittoonkin jonkun, että olen jäsenenä tai jonkun maksun sinne yrittänyt järjestää meikäläiselle. Lähdetään nyt ne roskia. Roskapussi meikäläisen on matkassa. Tää on nyt perkeleen hankalaa, kun tässä on tätä äänijohtoa, niin tässä roskapussi. Lähdetään nyt viemään roskia tästä sitten. Sitten. Joo, roskia viemään, hissi on. Täällä on hissi valmiina meille vaan. Noin. Huomenta vaan kaikille. Pyrkylässä lähti soimaan, saatana. Se ei pitäisi tulla videolle, mutta kuka siellä meikästä nyt kaipaa niin saatanasti. Joku siellä nyt kaipaa meikäläistä niin saatanasti. En usko, että mä sitä kaipaan. Se kaipaa mua, mutta mä en kaipaa sitä. On se kyllä jännä. Joo. Mä jatkan tästä, niin katsellaan roskiksi. No niin. Täällä sitä mennään roskille. Kovaa vauhtia. Tuleeko ääni hyvin tässä sitten? En tiedä. Tiedä, miten ääni kuuluu. Mä otan ton mikin tosta. Laitan sen tänne. Tohon, jos se tosta pystyi ääni paremmin. Noin. Jos ääni kuuluisi nyt paremmin. Mennään täällä roskiksille. Aamu roskiksille viemään roskia. Kello on vähän yli 8. Tässä kello on? On se jo 7:45. Ja VT sanoi, että se menee kauppaan heti kun kahdeksalta, kun kaupat aukeaa. Se VT lähtee nyt kauppaan. Ja se menee sinne ja sitten se tulee 9 tuohon meikäläisen luokse. Tulisi siihen sitten. Nyt roskia viemään pois. Oi! Niin, sitähän meinas lähtee. Noin, sinne meni. Fiilistellään tässä nyt hetken tässä pihassa ulkona, kun tässä nyt kertaa ollaan ulkona. Ja tästä vitti vielä sisälle mennä, mutta meidän kohta laittaa kahvit meidän valmiiksi, kun sitten kun VT tosta tulee, niin voidaan juoda kahvia ja saadaan sitten alkaa leffaa kattoo, kun meillä on se tämä Steven Eaglen elokuva, se yksi, katsotaan se ja sitten katsotaan varmaan toi kaappausraiteilla, kun mua kiinnostaa se kaappausraiteilla, miten puukko lähtee yhden kädestä, kun se on yksi kohtaus, missä jos se oli siinä kaappausraiteilla, kun Steven Eagle pistää tyypiltä, kun on puukko kädessä, niin se lyö sitä puukon nopeasti kädestä, että miten puukko lähtee yhdellä kahdella lyönnillä, miten lyödään tuohon niin kuin käteen, käsille, miten lyödään niin kuin käsi tähän niin kuin taipeeseen sillä, että puukko lähtee kädestä, niin millä nopealla parilla iskulla, niin se lähtee niin se puukko kädestä, ettei se on uskomaton juttu, kun vedetään, niin kuin toinen tulee uhkaan puukolla, niin sitten se pistää parilla iskulla, että se on niin nopea liike, niin semmonen. Sitä kohta katselen kansia. Tällästä se tulee pyöräilijä vastaan. Ja tämmöstä. Hyvin tää toinen lihaton lokakuun päivä lähtee käyntiin tästä. Hyvää viikon alkua kaikille. Ja meikäinen lähtee tästä tuohon tietokoneelle. Ja tämmöstä. Ja varmaan yksi puhelu pitää tuossa kohta ottaa. Että kyllä, mutta ei tässä sitten muuta sen ihmeempää, että katsotaan miten tää päivä tästä ottaa ja tää viikko ottaa. Että oikein mukavaa viikkoa teille kaikille. Jaksakaa eteenpäin, ei muuta kuin mä menen tästä laittaa kahvit valmiiksi kohta, että sit kun se hyökkii paikalle, niin linnoittaa ovikello, niin päästään kohta juomaan kahvia tai teetä, jos se ottaa kahvia tai teetä, mutta katsotaan nyt sitten, mä otan ainakin kahvia. Mä oon kyllä kahvia täytyy kohta suoda pirusti, mä en juonut yhtään mitään vielä tässä. Silmät vähän ristissä, kun ei kahvia saa, niin ei vielä moottorit hyrrää, kun ei ole kahvia saanut.
Mutta ei tässä mitään, niin mä lähden tästä valmistautumaan niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.